Tee nyt. Joulukulta, joulukulta, joulejouta, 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 viipareissa, viipareissa, joulejouta, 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 joulejouta. Piipari. Kolmeaan joulu, nyt däpätään, kädet nosta ilmaan, däp, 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 däp. Hyvä. Onnistuskaa. Kaanonissa. Onnistusko? Joo, tämä on paras. Kolmeaan joulu, nyt däpätään, kädet nosta ilmaan, kolmeaan joulu, kolmeaan joulu, kolmeaan joulu, kolmeaan joulu, kädet nosta ilmaan, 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 däp, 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 däp. Porot. Eli... Noniin, napsasti vaan. Oi! Oi jumala. Hei! Sitten kuunnellaan. Kuusi! Hyvä äänenkäyttöä. Eiks kukaan oo kuusi? No pukki! Varmasti ei pukkeja. Aslak ei saa vaihtaa viereiselle tuolelle, se tuli tossa äsken ohjeissa. Oh, tai vaihtaa Toivokin. Muista äsken kerralla, noniin. Niin, se Toivo oli jäsenpaketissa. Ihan sama. Se on nyt vaihtaa siitä. Saanko siis nyt vaihtaa? Ei saa vaihtaa, kun sä oot sen. Sitten. Eihän niitä ole. Ei se todella kuin tässä! Sitten kuunnellaan. Juma. Ei sen vaihtaa viereiselle. En mä vaihtaa. Ei kun Donsku. Donsku Kuulisteko, sieltä tuli jo? Mitä? Tuolla on paikka! Mä lähden Ai, tossa! Noniin. Kuusi. Aina vei niitä ollut. Tää on tonttu. Pidä kätesi jännittyneenä ja nyt päästä se aivan rennoksi. Tunne taas, kuinka rennolta kätesi tuntuu puristuksen jälkeen. Nyt anna molempien käsiesi rentoutua. Älä yhtään jännitä niitä. Anna vain olla. Hyvä. Nyt rentoutetaan kasvolihakset. Rypistä otsasi. Vielä enemmän. Ja sitten rentouta. Seuraavaksi otat oikein vihaisen katseen. Niin, että otsalihakset rypistyvät nenän vartta kohden. Saaks silmätauko? Katsot oikein tuimalla ilmeellä jotakin. Sitten päästät otsalihakset.
sitten meillä on seuraavaksi leikki. Joo. Meillä on ensimmäisen leikin aika ja kuunnellaan tänne päin. Eli meillä on semmonen joulun kehittymisleikki. Ja siellä on ensimmäisenä vaiheena kaikki aloittaa tasolta 1. Meillä on siis niinku 5 tasoa tässä leikissä. Se oli näin. Toinen oli 6. Ja 6 on näin. Se on tällä tavalla. Voitte nostaa jo seisomaan vaikka, niin saatte tehtyä ja harjoitella. Ja 6 on tällä tavalla. Sitten mennään takaisin omalle koiralle tasoja on vielä monta. Kuullaan loputkin. Sitten 6 jälkeen tulee poro. Ja porolla on ne sarvet täällä ylhäällä. Se on näin. Voi kaikki taas tehdä vielä. Tää oli poro. Sitten tulee lahjapaketti. Ja lahjapaketti on tämmönen. Se on oikein iso lahjapaketti, niin tämmönen kuutiomuotoinen. Voi olla vaikka niin iso. Ja viimeisenä on tietenkin pukki. Ja pukki pyörittelee mahansa. Se on syönyt paljon joulupuuroa ja kaikkea hyvää jouluruokaa. Ei oo paha, mulla on aika helppoa, mä vaan keitän niinku se mitä päästä. Elikkä, nyt kun sä oot saanut sen, niin älä lähde saman tien tekemään sitä. Vaan kokeile jossain vaiheessa tässä, niin jossain välissä kun tulee hyvä väli, että nyt mä teen sen, niin äkkiä tehdä sen, niin ihan huomaa, että kaikki on ihan hyvin, eiks vaan? Joo, vaikka ne on vähän hassuja ne teidän tehtävät, niin ihan vaan mokalla, eikä tarvi yhtään niinku... Mut ei myöskään pakko tehdä, jos ei halua. Joo, jos tuntuu hirveän vaikealta, niin ei oo pakko. Mutta olisi se kiva totta kai, että sit lopuksi kun käydään, niin sit voidaan sanoa, että se oli se Pusalla tehtävä. Toivo, älä näytä sitä muille. Menee muuten koko idea pilalle ja meidän pitää keksiä sulle uusi. Se voi pistää taskuun nyt, kyllä se varmaan muistaa. Joo, pistäkää vaikka johonkin pois käsistä. Joo, kyllä, niin paljon.